Tervetuloa jälleen Radio Dayn aalloille kuuntelemaan X-Criminals-ohjelmaa. Minun nimeni Lauri Johansson. Ja mä olen Ali Niemelä. Meillä on Kari Espoon KK Korhonen täällä vieraana. Tervetuloa, eläköitynyt pastori, vai miten se oli? No joo, kiitoksia, sinne päin. Onko se niin paljon ikää, että sä oot eläkkeellä? No kyllä, mä tuossa jo muutama vuosi takaperin, niin jäin tuolta Tohmajärven helluntain seurakunnasta eläkkeelle. Ja... Kävikö Seppo Räty kertaakaan seuroissa? Ei seuroissa käynyt, mutta kyllä mä tappasin Seppoa siellä kulmilla. No miten se oli se vastaanotto? No Seppo on sellainen jurrikka. Jäyhä jurrikka karjalainen. Niin se on semmoinen, että pysy omalla pihalla. No joo, eihän siellä hirveästi kyllä mun käsittääkseni kenenkään muidenkaan kanssa keskustellua. Kyllä. Joo, mitä mun piti, kun sä oot eläkkeellä, saanko mä kysyä, minä vuonna sä oot syntynyt? 56. Oho, me ollaan samanikäisiä, mä oon syntynyt 65. Okei, no niin. Oho. Mut mentäskö heti sinne Itä-Helsinkiin, betonilähiöön? No joo. Sieltäkö sä kotoisin oot? Joo. No joo, mä oon ensimmäisen elinvuoteni viettänyt Eirassa. Mä oon äitini puolet kolmannen polven helsinkiläinen. No niin. Elikkä stadin kundi. No niin. Ja sitten muutettiin jossain vaiheessa Kallioon. Ja Kalliossa aloitin kansakoulun ekaa luokkaa. Sen kävin siellä ja sitten muutettiin heti vuodenvaihteessa. Tai vuodenvaihteen jälkeen 64, niin Itä-Helsinki Puotiharjuun. Aika iso betonilähiö. Okei. Siitä se lähti. Ja... East Side, yeah. Joo, ja siellä oli sitten legendaariset Hurstin perhe. Ja sä asuit samassa talossa. No joo, siinä oli kolme isoa kaupungin kasarmia siinä Kajanilinnan tiellä. Ja me asuttiin eri taloissa. Mutta Hurstin perhe tuli jo sitten sikäli aika tutuksi, että me oltiin Hurstin ainoan tyttären Rajan kanssa useamman vuoden samalla luokalla. Ja kuitenkin esimerkiksi Heikin ja Mikon kanssa niin meillä on vissiin pari vuotta ikäeroa, että silleen kuitenkin opittiin siinä tuntemaan ja ne oli kuitenkin aika tiivis se yhteys siellä, vaikka oli yli 150 huoneistoa niissä taloissa ja isoja lapsiperheitä ja tälleen. Kyllä siinä sitten opittiin niinku tuntemaan toisensakin, että se ei ollut pelkästään niin, että kaikki oman talon väki oli vaan keskenään, vaan siellä palloltiin yhdessä. Ja sitten tuli tietysti se kuvio, kun siinä kasvettiin lapsesta asti, niin oli paljon samaa ikäluokkaa olevia kavereita ja tyttöjä, ja siinä sitten alkoi teini-iässä omat kokeilut ja tälleen. No meni sitten aika pitkälle sulle. No joo, mulla oikeastaan siinä vaiheessa, kun isä teki itsemurhan, kun mä olin 13, hän tappoi kaasulla kotona itsensä muiden pois ollessa, ja isä oli vähän sellainen vanhan liiton kasvattaja, että remmin solkipää tuli mun selän kanssa hyvin tutuksi ja ne selkäsaunat muuttu jopa sitten pahoinpitelyksi. Mun kasvoi sellainen ääretön viha mun isää kohtaan sitten 13-ikäisenä mä ajattelin, että nyt tää elämä aukesi, että mä olevinaan astuin aikuisten saappaisiin ja ajattelin, että nyt mua ei kukaan enää määräile isän kuoleman jälkeen. Ja kyllähän se ymmärtää, 13-vuotias on täysin lapsi. Ja mä lähdin samanikäisenä himasta. Okei, joo. Et muakin yritti sitä äiti pitää jollain tavalla raiteella, mutta mä totesin vaan, että älä sä täti mulle, että kyllä mä klaaraan tämän oman elämäni ihan miten koulut loppu 8. luokkaan, en hakenut edes ammattikouluun enkä mihinkään. Ja syöksy oli aika jyrkkä, että siellä 7-8 luokalla, niin, tai varsinkin silloin jo 8 luokan keväällä, niin oli pilvet ja pillerit kuviossa ja viinat ihan arki-iltaisin ja tälleen. Että mulla oli 200 metriä kouluun matkaa semmoisen, me asuttiin 7. kerroksessa ja mä näin kotota makuhuoneesta ja keittiöikkunasta suoraan koulun pihalle. Ja mä välillä totesin, että okei, siellä on ihan tarpeeksi jengiä ilman munkin paikalla oloa, ja joo, se meni sitten tämmöiseksi holtittomaksi heti. Kyllä, kyllä. No,
Hurstit piti se Jeesustalo. Uskalsit se koskaan mennä sinne? No, mä en muista, mistä sitten saatiin siitä tietää, että siinä Vartsikassa Vartiokylän tien varrella oli tällainen Jeesustalo. Ja tietysti sitten, kun hurstit oli jollain tavalla tuttuja, niin sinne sitten kavereiden kanssa mentiin. Mutta koskaan ei oikeastaan uskallettu mennä selvinpäin. Niin. Mutta muistan sen, että niin Vekalla kuin kaikilla muillakin, kaikki perheenjäsenet muistaakseni oli siinä toiminnassa mukana, niin aina oli hirveän lämmin vastaanotto. Mä uskon niinku siihen, että niilläkin ajoilla niin on sitten ollut merkitystä ja tarkoitus sille, että mun elämä on sitten jossain vaiheessa lähtenyt vähän toiselle raiteelle. Mikä se Espooseen siirsi miehen sitten? No, Espooseen meitä lähti silloin 70-luvun loppupuolella tuolta Itä-Helsingistä ylipäätänsä, niin sieltä lähti porukoita eri puolille Suomeen, Tukholmaan ja tälle, mutta mehän päässyt sitten kuin Espooseen asti. Onhan sekin länteen kuitenkin. No on se kyllä, se nyt oli siihen Itä-Helsinkiin, tuli se muutama 10 kilometrin välimatkaa. Ja mä ajattelin, että okei, että nyt kun mä pääsin siitä kaveriporukasta eroon, niin tämä hommahan lähtee klaaraantumaan. Mä tutustuin mun lasten äitiin. Okei. Ja se oli silloin se homma, että mä siirryin niin kuin Espoon puolelle. Teillä oli lapset, joiden kuin te tapasitte? Ei vaan sitten. niin. Tietysti niin kuin sitten vasta sen jälkeen. Joo. Mutta hyvin nopeasti huomasin sitten Espoostakin, että kuljeksin samanlaisissa porukoissa kuin Itä-Helsingissä, että se homma vaan muuttui sinne Espoon puolelle. Nyt oli vaan Westside. Niin, elämä jatkui samanlaisena. Siellä oli Alko kanssa. Siellä oli Alko ja aineita sai ja tälleen. Ja meille syntyi sitten kaksi lasta ja kerittiin olemaan 8 kuukautta aviossa, kun vaimo potki mun pihalle lopullisesti. Teikä ne lapset noin vaan syntynyt kai sinne, jota joutui tekemään? Ei, joo, kyllä. Ja sen verran kerkisin olemaan sitten tuomioiden ja hässäköintien välillä kotona. Niin, että lapset syntyi. Niin sä olit hetken kokeillut sitä normaalia ihmisen arkea. No joo. Montako kertaa tuli linnassa käyty? Mä 8 tuomio lusin. Mulla oli 7. Okei. No. Mutta vuosia on paljon vähemmän kuin sulla. No mulla oli toi viimeinen niin pitkä. No niin, se sitten veti sen siihen suuntaan. Joo, mutta että hänkään ei sitten katsellut mua sen pidempään kuin se elämä edes lasten syntymisen kautta niin kuin muuttunut, että poika oli lähestymässä 2,5 vuotta ja heillä on vain 10 kuukautta 1 päivä ikäero tyttären kanssa. Että se ei, niin kuin sen lasten syntymäkään ei saanut mua niin kuin millään tavalla hetkahtamaan. Se on kumma juttu muuten, kun jätket ei usko linnätkä, että kun vaimo joutuu tai nainen joutuu valitsemaan sitten lapset tai miehen, niin se mies jää aina, jos ei se tule tolkkuinsa. Kyllä. Usein jää se mies, koska naisille on ne lapset kaikki kaikessa ja monelle linnanjätkellekin on niin kuin aina, että pitää päästä lomille ja pitää päästä sinne ja tänne, kun lapset on niin tärkeitä. No, sitten kun vapaudutaan, niin sitten ei ole mitään väliä taas. Joo, kyllä se näin on. Että on jälkeenpäin lasten kanssa keskustellut ja käyty nämä asiat läpi ja anteeksi pyydetty ja anteeksi annettu. Ja poika mulle hyvin sanoikin, että kyllä hän ymmärtää sen, kun et sä pystynyt itsestäskään huolehtimaan, millä sä olisit pystynyt huolehtimaan itsestäsi. Onneksi oli äiti, joka oli tolkuissaan. Joo. Kyllä. Se on kiitos Jumalalle, mutta nyt mennään vähän iloisimpi. Nyt on vaellettu siellä pimeässä laaksossa. No niin. Miten se hyvä paimen kohtasi sinne? Niin. No, tietysti vankilavuosien aikana niin kävin, oikeastaan joka tuomiolla kävin kirkossa Jumalan palveluksissa. Viimeinen tuomio. Missä taloissa sä lusit? No Sörkassa pääasiassa. Ja viimeisen tuomion. Oliko huima sun aikana pappina? Oli. Joo. Ja viimeisen kakun sitten lusin vanhassa Kakolassa. Okei. Että siellä koin sitten olevani uraani huipulle ja Kakola oli muuten ainoa talo, jossa mä en käynyt kirkos kertaa kansan puolentoista vuoden aikana, kun mä olin siellä. Mutta siellä mä koin hengellisen heräämisen. Okei. No niin. Miten se tapahtui? No,
mä en oikein tiedä, miten se sillä tavalla tapahtui. Mä vaan yhtäkkiä niin kuin huomasin, että mä rupesin ajattelemaan sitä, että ei tää elämä voi niin kuin mennä tälle. Et mä olin 3-5, 3-6, kun mä olin. Että hyvänen aika, että kohta tulee 40 mittaria, ja tää on ihan tätä samaa ylämäkeä ja alamäkeä. Mä sitten rupesin vankilakirjastosta hakemaan kaiken näköisiä. Muistan Uusi Toivo-lehden, mistä mä tsekkailin, lueskelin ihmisten uskontulokertomuksia. Propagandaa. Asiaa. No oli mitä hyvänsä, mutta se propaganda kuitenkin puri minua. Sitä pitäisi ollakin, jos tähän on nykyään aika paljon. Ja mä olin putsarina siinä lännessä sillä osastolla, ja putsarien ovethan avattiin tietysti aina aikaisemmin kuin muiden, että pääsi hakemaan safkat ja tälleen, niin kaikki. Kaikki kirjat, kaikki lehdet visusti laatikoihin ja tälle, että kukaan vaan pääsi rokottamaan. Että oletko säkin tuonne suuntaan. Mutta sieltä se alkoi, se hengellinen herääminen, ja siviilipääsyn jälkeen homma jatkui 2 vuotta Espoossa ihan ennallaan samalla tavalla, mihin se päättyi silloin, kun mä jouduin sille tuomiolle. Mutta jotain oli kylvetty mun elämään. Ja jotain mä kaipasin mun elämään. Ja sit mä vaan huomasin yhtäkkiä, että mun ympärillä alkoi olemaan uskovaisia ihmisiä, sellaisia, jotka oli aikaisemmin tullut uskoon linnoissa. Sitten oli sellaisia, jotka ei ole koskaan linnakuvioita nähnytkään uskovia. Mä vähän ihmettelin sitä hommaa. Mä tiedän, muistaaks sä laitte sellaista kaveri kuin Rytkösen Rami? Muistan. Rami tuli vaimonsa kanssa, mä asuin siinä Espoon helluntaiseurakunnan viereisellä tontilla siinä vastaanottokodilla, tai mä en vakituisesti siellä asunut, mutta tietysti olosuhteiden pakossa, kun ei ollut kattoa pään päällä, niin aina kun tuot Itä-Helsingistä hiivi Espooseen, niin mä kortteerasin siellä. Rami oli tullut linnassa uskoon. Joo, niin oli. Jo 6 vuotta silloin aikaisemmin, ja mulle siitä kerrottiin, mä sanoin, että ei se voi olla sama Rytkösen Rami, että ei ole voinut Rami tulla uskoon. Se oli jotain 90-lukuaikaa ollut. Joo. Ja yhtenä iltana Rami tuli vaimonsa kanssa pitämään hengellistä tilaisuutta siihen vastaanottokodille, ja Rami kertoi mulle, sit mä totesin, että hyvänä aika, että on tää sama. Ja Rami pyysi meitä samana iltana sinne seurakuntaan, joo, mutta mä olin niin sekaisin, että mä en niin kuin halunnut lähteä. Mä jollain tavalla niin kuin pidin kirkkoja ja näiden vapauden suuntien seurakuntiakin niin kuin tiloja sillä tavalla pyhänä, että mä ajattelin, että en mä voi lähteä tässä kunnossa sinne. Ja Rami sanoi, että lauantaina alkaa vankilalähetyspäivät. Tuu mukaan. Ja ne oli 40-vuotis vankilalähetyspäivät, jotka pidettiin Espoon helluntaiseurakunnassa. Muistatko vuotta? 95. Joo. Legendaarinen Never Forget 95. Joo, yes. Kyllä. Ja ajattelin sitten, että pidänpä lupauksen, että ei ollut yleensäkään ollut tapana mennä puihin. Ja olin aika huonossa kunnossa silloin lauantaina, se oli vielä. Tietysti kun se oli pyhän päivä, pyhämiesten päivä, niin kaikki paikat oli bosessa ja siinä sitten jostain. Maalaisille tiedos kiinni. Niin. Jostain oli sitten muutama keppana haettu, niin siellä vastaanottokodin takana siellä mettässä, niin nuotiolta mä lähdin sitten siihen tilaisuuteen. Ja en suunnitellut tulevani uskoon, mutta kun kattelin niitä linnan venkuloita siellä kaulasta alaspäin tatoituja ukkoja, kun naama loisti ja kun ne todisti siellä siinä aamukokouksessakin, niin mä ajattelin, että hyvän aika, toiskohan toi mullekin mahdollista. Iltapäivän yhdessä kokouksessa siellä, sen kokouksen päätteeksi, puhuja esitti vaan kysymyksen, että haluuko joku tulla uskoon. En mä käsiäni nostellut siellä, mä painelin suoraan sinne alttarille ja siinä oli veljiä sitten, jotka rukoili mun puolesta, ja se oli jännä juttu, kun mä nousin siitä alttarilta, niin mä silloin jotenkin koin, että nyt mun elämä lähtee muuttumaan. Aamen. Ja se, että mä sain vielä iankaikkisen elämän lisäksi, mä sain ekstraa, mulla jäi siihen tupakat, pillerit, viinat, huumeet. Kaikki epäsosiaalinen elämä. Ja se elämä. Nuotiokin sammui siellä. Se sammui. Luonnehtisitko sä sun kääntymystä äkkikääntymykseksi? Oliko se pitkä prosessi?
Siis se prosessi varmasti oli pitkä, että mä olin ollut Jumalan puhuttelussa pitkään ja vuosia, ja siellä oli monenlaisia ihmisiä siinä tavallaan niin kuin sen vuosien varrella saattelemassa mua Jeesuksen luokse, mutta tapahtuma itsessään oli... No sit sä oot yhden professorin mukaan niin kuin älykäs, kato. Mähän en ole älykäs, kun mä oon kokenut äkkikääntymisen. Okei. Yksi professori selitti yhdessä lehdessä, että... Nämä kääntyy niin kuin äkisti, ne ei ole kovin älykkäitäkin. Aha, voi okei. No joo, no en tiedä, tässä nyt hirveän älykkäinen on itseänsä pitänyt itse muutenkaan, mutta ei se haittaa. Se oli älykäs ratkaisu. Se oli elämässä paras niin ratkaisu. Siis kun tämä on niin kliseä, kun tästä on 2000 vuotta jauhettu, mutta kun ihmiset ymmärtäisi, mikä on niin kuin elämässä se juttu ja parasta, että antaa elämänsä Herralle, mutta kun tätä on kato jauhettu niin pitkään, nyt jauhetaan radiossa taas. Kyllä. Miten se lähti? Se uskoelämä, alkoiko se hyvin kantamaan, että ei tullut takapakkeja? No siinä mielessä Jumala sen näki sillä tavalla, että mä en olisi ehkä pärjännyt siellä, jos mä olisin siihen vastaanottokodin kulmille jäänyt pyörimään. Tämä Rytkösen Rami, sitten käytiin, siinä oli Räihän Timppa mukana, käytiin sitten Rytkösen Ramilla siinä iltapäivällä kokousten välissä ja tultiin vielä siihen viimeiseen kokoukseen. Ja siis Rami sanoi vaan, että no okei, se oli lauantai-ilta, että mene tuonne vastaanottokodille ja tuut sitten huomenna kokoukseen. Katsotaan sitten. Ja mä vähän ihmettelin, kun mä siellä makasin, mulla oli sellainen oma mesta siellä saunan käytävällä, kun mä olin niin ylpeä, että mä halunnut näiden muiden spurgujen seassa olla siellä. Ja mä siellä rupesin ihmettelemään, että hyvänen aika, että eihän mun elämä mihinkään muuttunut. Täällä mä makaan samassa mestassa, mistä mä aamulla lähdin liikenteeseen tuohon seurakuntaan. Mutta sitten jotenkin tuli sellainen uskohenki, että hei, mä annoin elämäni Jeesuksen käsiin. Nyt mun on vaan luotettava siihen. No. Aamulla mut pyydettiin puhelimeen. Rami sanoi, että okei, he myöhästyy vähän, että menen vaan sinne kirkkoon. No, mä menin. Rami tuli sitten vaimonsa kanssa sinne kesken kokoukseen, siellä mä pollottelin ja sitten Rami tuli kysymään kokouksen jälkeen, että onko se vielä samalla mielellä kuin eilen? Mä sanoin, ole. Haluat lähteä seuraamaan Jeesus? Mä sanoin, haluan. Niin hän oli saanut järjestettyä mulle perjantai-Kristukselle majalle tai kodille paikan. Joo, Laurinlahteen. Laurinlahteen. Mä olin 3 päivää siellä. Sitten sunnuntai-iltapäivästä keskiviikkoaamuun. Ja jälleen Rami oli Jumalan armo avulla niin saanut mulle paikan Karismakodille sinne Siuntioon. Ja silloin keskiviikkona illalla niin mä olin Karismakodilla. Siinäkin oli sellainen ihmeellinen juttu, että kun Rami soitti mulle silloin keskiviikkoaamuun, että hän sai paikan sulle Karismakodille. Se oli hoitanut sinne useampia kavereita. Niin sanoi, että nyt sun pitäisi tehdä oma osuus. Sun pitäisi saada maksu siitä, mutta mä ajattelin, aha, siitä täytyy säästää hän näin. Et mä olin niin törkeitä juttuja tehnyt tuolla sosiaalissa ja hämmentänyt. Okei, mä aloin soittamaan sitten kuitenkin. Mä ajattelin, että no ei se ota, jos ei annakaan. Ja silloin oli 9-10 puhelinaika. Ja mä sen verran pitkään sitä mietin ja ehkä yritin jonkun tapaista rukoustakin heittää ilmoille, että auta nyt Jumala tässä tilanteessa. Et mä jouduin jonoon. Ja mä pääsin vasta vähän jälkeen 9:30, sitten rupesi housut tutisee oikein kunnolla, kun mä kuulin, että nyt on varattu linja ja tämä tarkastaja vastaa puhelimeen. Ja mä esittelin itteni ja sanoin, että missä mä olen, ja mä sanoin, että mä oon lauantaina tullut uskoon. Se vähän aikaa kuunteli mua ja sitten sanoi, että nythän taitaa Kari, hänestä tuntuu siltä, että sä oot ensimmäistä kertaa elämässäsi tosissasi. No hyvä. Ja siitä lähti homma. Mulla oli illalla maksusitoumus. Mä olin 9,5 kuukautta sain olla Karismakodilla. Se oli mun kasvun paikka. Joo. Aamen. Siellä mä itkin itkuni ja sitä rikkinäisyyttä ja kaikkea. Mutta yksi kaikista tärkein asia mulle tapahtui sen Karismakodin aikana. Mä pystyin antamaan mun isälle kaiken anteeksi. Juuri se on tärkeää. Ja se oli kuulkaa melkein verrattavissa siihen uskoon tulleen. Se oli niin valtava asia, että siinä tilanteessa mä ymmärsin, miten tärkeä ja mahtava voima on anteeksi antamisella. Onko sulle tähän mitään raamatun paikkaa tähän hetkeen?
Saitko mitään silloin, kun tulit uskoon Jumalan sanoa? No siis mulla on ollut aina sydäntä lähellä se, että Jumalalle ei ole mikään mahdotonta. Mm. Ja Espoon helluntaiseurakunnan yksi vanhin, joka nyt on jo eläkkeellä ja muuttanut Espoosta pois, Mustosen Seppo, oli siunaamassa mua taivastielle ja hän sanoi, että sen tilaisuuden teema, missä minä annoin siellä loppupuolella elämäni Jeesukselle, niin oli Jumalalle ei ole mikään mahdotonta. Joo. Mä edes sitä muistanut enkä tiennyt. Eihän mä niihin juttuihin sillä tavalla osannut kiinnittää huomioon. Et se sana kävi toteen sinun elämässä. Joo, se kävi toteen ja olen nähnyt sen lukemattomien muidenkin ihmisten kohdalla, että Jumalalle ei ole mikään mahdotonta. Että se on sellainen, mikä mua aina kerta toisensa jälkeen niin kuin koskettaa syvältä tuo Raamatun kohta. Mm. Otetaan tuohon kakkososaan vähän enemmän sitä Raamattua, mutta silloinhan on joku kaunis hengellinen laulu tietysti sydämellä, minkä sä haluat kuulijoille. Vai laitetaanko Elvistä? Mitähän tässä nyt sanoo? No, kyllä mä hengelliset kaalolaulusta tykkään paljon. Kelpaa ihan mikä vaan. Okei, mennään sitten jollakin. Virta tuo, virta vie. X-Criminals. Näin on musiikit kuunneltu. Tervetuloa, Kari, Espoo, KK Korhosen kanssa toiselle jaksolle. Minä olen Lauri Johansson. Ja minä olen Ali Niemelä. Edelleen olet Ali Niemelä, vaikka voissa paistetaan. Niin. Mm. Nimi ei muutu. Mm. Mies muuttuu vaan parempaa suuntaan. Joo. Mutta otetaan tähän. Sä oot pastorimiehiä, vaikka oot nyt eläkkeellä ja pitkän päivätyön tehnyt. Ja asut Lahdessa nykyään. Että kyllä. Kuulijoille tiedoksi, että sä oot kiertänyt. Joo. Sinne sä taidat jäädäkin. Onko nää helluntailiikkeen ukkoja? Joo, Lahden helluntaihin. Mutta tässä on Jumalan sanaa. Nyt pyydetään sitten kuulijoille, että saat ravita hyvällä Jumalan sanalla. Ota siitä. Okei. Olisi aina noita raamattuja. Kyllä, sitä vähän pitää yrittää. Herrallekin tilaa. Vaikka Herran teoistahan me tässä aina puhutaan. Mutta on mielenkiintoista. Joo, nämä on mukavia kertomuksia, tämmöiset selviytymistarinat. Kato se tuolla, toi Kylmäkosken pastori Vesa Mäkelä. Joo. Kertoi semmoisen jutun, että kun sieltä oli yksi vanki lomalla Kylmäkoskelta, joku elinkautisvanki, vähän kuuluisa, mä en tiedä kuka se nyt oli, eikä sillä ole väliäkään, mutta se oli sähälännyt stadissa jotain ja poliisit oli napannut sen kesken loman kiinni. Niin. Ja sitten toimittajat soitteli Kylmäkoskelle, pyysi kommenttia niin johtajalle, niin se oli vahingossa tullut tämän pastorin puhelimeen se puhelu, niin se oli sanonut sille toimittajalle, että ei hän voisi, niin kuin vaitiolle, että hän voisi puhua, että onko se vanki täältä vai ei, mutta hänellä olisi niin kuin 20 selviytymistarinaa tämän tilalle. Niin se toimittaja oli sanonut, että ei kiinnosta, että ei ylitä uutiskynnystä, vaan uudin kiinni. Joo, niin. Se on oikein hämmästyttävää, että ei ylitä uutiskynnystä niin, ja niin. Kuinka paljon näitä tapahtuu niin, kuitenkin kyllä, koko aika. Kyllä. Tuosta apostolien teoista, niin tämä on ihan homma. Itsekin sain sitten uskontulun jälkeen karismakodin aikana niin täyttyä pyhällä hengellä. Ja kun täällä sanotaan toisen luvun kaksi viimeistä jaetta, ja he olivat alati joka päivä yksimielisesti pyhäkössä ja mursivat kodeissa leipää ja nauttivat ruokansa riemulla ja sydämen yksinkertaisuudella. Niin. Kiittäen Jumalaa ja ollen kaiken kansan suosiossa, ja Herra lisäsi heidän yhteytensä joka päivä niitä, jotka saivat pelastuksen. Aamen. Joka päivä. Joka päivä. Ja tämä niin kuin puhu mulle siitä, että Jumala ohjasi mua, niin kuin karismakodilla me käytiin monissa seurakunnissa ja monenlaisissa seurakunnissa vierailuilla ja siellä kävi monista seurakunnista ryhmiä pitämässä iltahartauksia ja vähän semmoisia isompiakin hartauksia, niin mä pääsin siellä kasvamaan
niin kuin sillä tavalla hengellisesti. Ja siinä oli jännä juttu, että siinä oli vähän näitä torontolaisuuden laineita löi vielä täällä pääkaupunkiseudullakin. Mm-hmm. Että mä pääsin semmoisen terveen opin kautta. Joo. Etenemään. Se oli yhteiskristilliseltä pohjalta se karismakoti, ja siellä pidettiin aamuhartaudet ja iltahartaudet, mutta siellä oli niinku se Raamatun opetus oli tosi hyvä ja raitista. Ja Jumalan sanasta mulle aukesi tämä kaste, ja mä kävin sitten Saalemissa vankilalähetyspäivillä kasteella seuraavana keväänä. Ja sitä kautta pääsin seurakuntayhteyteen. Joo. Ja seurakunta on ollut mulle äärettömän rakas. Ja Saalemissahan mä pääsin tosi paljon käymään karismakodilta sunnuntai aamukokouksissa Saalemilla. Sieltä oli tietysti vähän vaikea, kun aina jouduttiin viemään Kirkkonummelle junalle ja hakemaan. Mm-hmm. Et esimerkiksi tiistai-iltaisin, kun siellä oli niin sanottu seurakunnan kokous, joka oli jäsenille, niin niihin mä en päässyt, kun se kuljetus oli vähän hankalaa. Mutta sitten kun löysin nykyisen vaimoni, meidät vihittiin 97 keväällä. Ja siunattiin Espoon helluntai-seurakunnassa sitten avioliittoon. Mä siirsin paperit Espoon helluntai-seurakuntaan. Mun menneisyys tiedettiin, että mä oon siinä örvistellyt siinä naapuritontilla, milloin missäkin kunnossa. Ja ilman kenkiä kävelyssä. Joo, yhden kerran kävelin nihti sellaista olariin ilman kenkiä. Tammikuun 15. Se muistaa se pikkupoikakin, joka sanoi, kato isä, tuolla ei ole kenkiä. Niinpä. Lähtikö nahat jalkapohjat? Lähti. Oli isoja vesirakkuloita, jalkapohjat täynnä, mutta ei ne siinä menossa sitten kuitenkaan haitannut, kunhan sai vähän rasvaa ja näin, niin se meni. Mutta näin siirryin sitten Espoon helluntai-seurakuntaan ja menneisyydestäni huolimatta mä niin kuin huomasin, että mut hyväksyttää just sellaisena kuin mä oon. Kyllä. Ja mun täytyy sanoa, että mut rakastettiin sisälle seurakuntayhteyttä. Toi on tärkeä juttu. Ja Espoon helluntai-seurakunnalla on aina mun sydämessä paikka. Ja 2,5 vuotta mun uskoontulon jälkeen mä olin silloiselle paimenelle Arto Sädeaholle sanonut, kun Arto oli mukana muutamissa tilaisuuksissa, jota mä järkkäilin ja mä pyysin Artoa puhumaan. Niin mä olin Artolle jossain vaiheessa sanonut, että mulla on kutsu Jumalan valtakunnan työhön. Ja Arto pisti sitä asiaa eteenpäin vanhemmistoon ja sitten oli vanhemmiston kanssa keskustelemassa ja neuvottelemassa. Niin 2,5 vuotta olin ollut uskossani, mutta siunattiin Espoon helluntai-seurakunnassa evankelistaksi. Ja sitten musta tuli seurakunta evankelista oikeastaan saman tien, kun mulle rupettiin maksamaan siitä myöskin palkkaa. Oho. Mä sain osa kannatuksen siinä alussa ja sitten sitä vähän nostettiin. Mä olin 6,5 vuotta, mä olin vai 5,5 vuotta. Siinä sitten Jumala johdattiin, mutta Espoossa oli 2 isoa aluetyökohdetta, Espoo-Lahti. Sä teit Heikki Lindqvistin kanssa? Joo, missä mä olin siellä Keski-Espoossa. Okei, joo. Mutta sä olit siellä... Mä olin Espoo-Lahdessa. Sä olit Espoo-Lahdessa, se oli se toinen aluetyön paikka ja molemmat saatiin järjestäytymään seurakunniksi, omiksi seurakunniksi ja sitten siitä Keski-Espoosta, niin mut kutsuttiin Leppävaaraan lähetyskappelille, jossa mä palvelin 8 vuotta. Siellä me oikeastaan tutustuttiin silloin, kun ruvettiin järjestää. Me käytiin Kirsin kanssa siellä ja järjestettiin ratsutorilla tapahtumaan. Nimenomaan, silloin tutustuttiin enemmän, kun ruvettiin järjestämään niitä tilaisuuksia. Ja siinä mä olin 8 vuotta ja sitten kutsuttiin Tohmajärvelle. Siellä mä tein tämän viimeisen 3 vuoden jakson ennen eläkkeelle jäämistä. Mä paloin siinä vähän loppuun siellä Tohmajärven aikana ja mä olin 4 kuukautta sairaslomalla. Ja silloin me vaimon kanssa mietittiin ja rukoiltiin, että olisikohan se kuitenkin aika jäädä silloin 63,5-vuotiaana eläkkeelle. Niin. Mä olin tavallaan, mulla oli optio siihen 65 vuoteen asti siellä, mutta sitten todettiin, että okei, eläkekertymä ei ole niin mahtava sen 1,5 vuoden aikana enää, että pitäisi yrittää väkisin jaksaa siihen asti.
Eli sitten mä jäin eläkkeelle ja nyt lähti elokuun alussa kolmas vuosi eläkeläisenä. Ja Lahdessa mä oon sitten auttellut, mä oon siinä vähän naapurikunnissa, seurakunnissa käynyt julistamassa ja oman seurakunnan keskellä ja tälleen. Että eläkkeellähän mä en tästä Jumalan valtakunnan työstä ole jäänyt. Mutta seurakunta on ollut mulle rakas ja aina kun on sitten saanut olla siunaamassa esimerkiksi uusia jäseniä seurakuntaa ja tälleen, niin mä oon pyrkinyt niin kuin toteuttamaan sitä, että nämä ihmiset pitää rakastaa sisälle seurakuntayhteyttä. Mutta sä oot evankelista ja teit aluetyötä Espoossa. Mutta me ollaan Laten kanssa tässä ollut vieraitakin ja me ollaan itsekin kärsitään siitä, että eipä näitä työntekijöitä enää ole ja tekeekö enää kukaan mitään. Eikö se ole hyvä kysymys? Se on hyvä kysymys ja siinä mielessä, niin kuin vaimon kanssa kieloittiin näistä kahdesta ex-kriminaaleista, jotka oli Lahdessa, koska ei tuonne torille, kuille ja aitovierille ole enää ryysistä ihmisillä pitämään tilaisuuksia. Toisaalta tietysti se, että tämä aika muuttuu kovaa vauhtia, että kohta ei enää pääsekään. Niin ja jumalattomuus lisääntyy vaikka täällä toisinpäin. Nimenomaan. On se sillä tavalla, mekin silloin kierrettiin vankiloita. Niin kerro siitä sun työaktiiviajasta evankelistana. No kierrettiin vankiloita, pidettiin isoissa liikekeskuksissa, liikekeskusten ulkopuolilla katutilaisuuksia. Mä vedin niitä 3,5 vuotta Espoossa. Sitten käytiin katkaisuhoitoasemilla, A-klinikoilla ja seurakunnissa. Mutta se, mikä oli myöskin sillä tavalla merkillinen juttu siellä karismakodilla, mä olin muutaman kuukauden ollut siellä ja ollut kaiken kaikkiaan uskossa, kun Jumala puhui mulle, että hän johdattaa mut seurakuntatyöhön. Joo. Et mun kutsu oli niin kun seurakuntatyöhön ja se aukesi siellä. Mä olin ihan ensin, kun mä tulin, pääsin sitten peruskurssille heti sieltä karismakodilta suoraan, että siihen tuli 4 kuukauden jakso vielä perään se 9,5 kuukauden jälkeen, niin olin kannilla. Joo. Helsingissä siellä päiväkeskuksessa. Mä olin 9 kuukautta siellä työharjoittelussa. Että mä näin tämän koko Arabian. Joo, siinä Arabiassa. Koko tämän Roisin kentän. Joo. Ja tällä tavalla, että vaikkei raamattukoulua sen kummemmin sitten tullut käyttöä, ei ole mitään teologista loppututkintoa eikä mitään, mutta mä voin sanoa, että se oli mun raamattukoulu. Kouluja käymättyjä miehiin, mutta Kari tunnettiin siitä, että hän oli viettänyt aikaa Jeesuksen. No ehkä. Mä kävikö näin? Toivon mukaan on käynyt näin. Sä oot saarnamiehiä, niin sulla on varmasti semmoinen, jääkö semmoinen yksi saarna sydämellä? Mistä sä puhut aina? Eikö me olla kaikki vähän tänne yhden saarnan ihmisiä? Joo. Kerros nyt vähän. Joo, yleensä Jumala antaa eri lähtökohdista niitä saarnoja ja tälleen, mutta kyllä mä tänä päivänä niin mä pyrin siihen, että vaikka seurakunnissa käyn puhumassa ja uskovia on suurin osa, että koskaan en tiedä, kun tuntemattomia ihmisiä on kuitenkin, niin kyllä se täytyy niin kuin tavallaan suunnata molemmille, että uskovat saavat, seurakuntalaiset saavat kasvua siitä Jumalan sanasta, mutta myöskin kohdistaa se niille, jos siellä kuitenkin on joku, joka ei vielä Jeesusta tunne. Niin, että kuka pelastaa. Niin, nimenomaan. Että kyllä se täytyy niin kuin selkeästi mun mielestä pystyä tuomaan esille ja ehkä vähän liikaa ollaan tänä päivänä menty siihen, että ei ehkä niin ajatella sunnuntai-kokouksissa sitä, että sinne voi tulla jonkun kanssa tai eksyä joku ulkopuolinenkin, että et tavallaan ei suunnata sitä heille, että se voi olla, että tällaiset ihmiset lähtee pois sieltä ihan samanlaisena kuin ne tuli. Mikä on ollut sitten aihe, mikä sun sydämellä on viime aikoina laskeutunut? Missä se on pyörinyt ne sun, tai Herran antamat ajatukset? No kyllä se on pyörinyt siinä, että silloin kun ihminen tulee uskoon, niin, että hän kasvaisi Kristuksessa ja pitäytyisi Jumalan sanassa, joka häntä kasvattaa. Ihan samalla tavalla kuin mua itseäni. Niin, se on elinikäinen prosessi. Se on elinikäinen prosessi ja et pitää niistä Jumalan lupauksista kiinni. Joku on sanonut, että Raamatussa on noin 8000 Jumalan lupausta.
Ja niistä on valtava osa myöskin meille tämän ajan ihmisille, josta me voidaan pitää kiinni ja jolla me voidaan elää. No. Ja se, että eihän meitä välttämättä tunneta tänä päivänä uskovina siitä, että me hirveästi tuolla julistellaan. Totta kai meidän täytyy, jotkut vähän sanoa, että meidän elämän pitäisi puhua. Totta kai elämänkin pitää puhua, mutta kyllä meidän täytyy itsekin. Evankelistakin pitää puhua. Kyllä pitää puhua ja ei sellainen evankeliumin ja evankelista. Mulla ei ainakaan niin hienoja vaatteita, että joku tulee uskoon. Niinpä. Ja kyllä sellainen evankelista sydämen omaava ihminen, niin ei se voi pitää sitä asiaa niin kuin siellä sisällään kuitenkaan. Et kaikkia seurakuntia, joita saatiin olla vaimon kanssa palvelemassa, niin meillä oli kuitenkin seurakuntien keskellä selkeä näky viedä seurakuntaa niin kuin ulospäin siitä omasta ympyrästä, joo, mihin niin helposti jäädään kiinni. Täällä on tämmöinen kohta, Paavali eka kirja Korintolaisille 14:12, samoin tekin, ja koskee meitä kaikkia, koska tavoittelemme te henkilahjoja, niin pyrkikää seurakunnan rakennukseksi saamaan niitä runsaasti. Amen. Ollaanko me unohdettu armolahjat tässä kentässä? Vai onko tapahtunut siinä jotain jäähtymistä? Ehkä ei olla unohdettu, mutta se mikä ollaan unohdettu, niin niiden käyttäminen. Joo. Paavalihan kehottaa Timoteusta käyttämään niitä lahjoja, joita hän, joo, on saanut. Niin se, että eihän me tiedetä, eikä ne armolahjat voi lähteä toimimaan. Esimerkiksi parantamisen armolahja, joo, ei voi lähteä toimimaan, ellei mä rukoile niin, ihmisen yritä sairauksen. Niin. Mullakin on sattunut lähteä liikkeelle. Mullakin on toiminut sillä tavalla, en mä usko, että mulla on mitään varsinaista lahjaa, mutta pyhä henki on parantunut niin rukouksen kautta. Niin. Kavereita lähti syöpä, selkeä on parantunut, kättä tämmöistä on parantunut. Joo. Koska kaikista helpoin juttu on jäädä vaan olemaan ja jäädä paikalleen peläten niitä, että mä en tee virheitä. Joo, mä ainakin koen, että tämä aika tarvii armolahjoja ja kohta, että olla Seppo Juntunen ainoa, joka rukoilee sairasten puolesta Suomessa, se tunnettu. Eihän se voi niin mennä, että tämä yksi mies on tunnettu täällä on monta 10 000 uskovaa, se on kaikille. Kyllä. Ja jokaiselle Herra kyllä antaa. Kyllä. Ja ihan sama niin kuin tästä sitten, jos tullaan tähän Jumalan sanan arvovaltaa tässä niin yhteiskunnassa, niin eihän se voi olla näin, että Päivi Räsänen on ainoa, joka puolustaa tässä maassa Jumalan sanaa. Että kyllä meidän missä on nämä kirkon päättäjät tässä kohtaa? Kyllä meidän täytyisi uskovina nostaa päätämme. Ihan senkin takia, että maailma näkisi, että Jumala on näiden ihmisten keskellä vielä, tai meidän keskellä. Joo. Se on niin, näin. Onhan se ikävä asia, se päiväjuttu. Tai toisaalta Herran sallinut. Se on, näin se on, ja se tietysti se kuuluu tähän lopun aikaan, että ahtaammaksi tämä uskovilla tulee käymään, mutta se, että meillä on jokaisella se oma vaikutusala, missä me pystytään vaikuttamaan naapurit, työkaverit, omat kaverit ja tällä tavalla. Me ollaan esimerkiksi vaimon kanssa otettu ihan, että me ollaan alettu rukoilemaan siitä lähtien, kun me muutettiin Lahteen, niin Lahden puolesta, koska Raamattu sanoo, että harrastakaa sen paikkakunnan menestystä, mihin Jumala on teidät laittanut asumaan, sillä sen menestys on myöskin meidän menestys. Mm. Ja lähin kenttä meillä on meidän taloyhtiö. Joo. Sama homma. Se on parhaita kenttiä. Nimenomaan. Ja se, että sä elät siellä arkipäivän elämän keskellä uskova ihmisen elämää, niin että muutkin näkee, että hei, tuolla on vähän jotain muuta kuin mulla. Ei tarvitse mennä kuin siihen talon keinuun istumaan ja pyytää Jeesus tuo tänään tänne joku. Että ei tule perjantai-iltana taksista Rajaharsian pihalle nelinkonti. Ei tule. No tälle kesällä. No jos tulee, niin rukoillaan hänenkin kanssaan. Tai sanotaan, että itse tulisi. No meillä on terassi sinne mettään päin. Tälle kesälle rakennettiin menneelle kesälle siihen etupuolelle oleskelupaikka. Voi että saatiin ihmisiä, vaikka kun 28 huoneista me saatiin hirveän hyviä kontakteja asukkaisiin, kun oltiin siinä etupuolella. Oho. Niin ihmiset pysähtyi juttelemaan ja tällaista, niin sellaista normaalia kanssakäymistä. Amen. No niin, Kari, ollaan pitkään tänään tuosta puhuttu ja nyt siellä varmaan vangitkin. Sä oot entinen vanki. No, kyllä.
Sanoit sä, että kannattaako lähteä seuraamaan Jeesusta vai sitä rikostoveria, jolla se huippukeikka seuraavaksi? Ei kannata. Kyllä Jeesusta kannattaa lähteä seuraamaan. Ja se, että mä sanon näin, mä oon aina sanonut näin, mä en ole entinen linnahamppi, mä en ole entinen narkkari enkä alkoholisti, mä oon uusi luomus Kristuksessa Jeesuksessa. No niin, nyt annetaan kaikille kuulijoille mahdollisuus hylätä se vanha, eikö? Kyllä. Joo, ja tämä on paras tie. Kyllä, nimenomaan. Puhutaan superlatiiveista, kun puhutaan Jeesuksesta. Kyllä, nimenomaan. Mennään tässä rukoilleen. Jokainen siellä kuulija voi nyt rukoilla. Sinä rukoilit siellä alttarilla Espoonlahden helluntaiseurakunnassa. Elämä muuttui täysin. Ja viisi sormea katkesi, eli tupakat ja alkoholit, huumeet ja väkivalta ja kaikki se vanha. Kyllä, kyllä. Niin Herra tekee tänään myös radion kautta nämä samat asiat, ja, eikö? Kyllä. Rukoile perässä. Jeesus, tahdon tänään jättää elämäni täydellisesti sun käsiin ja vapauta mut kaikesta, mikä sitoo minua. Herra, tee minusta terve, tee raitis. Tee minun elämässäni suuri ja vapauta kaikesta menneestä, niin kuin sä oot Karille, mulle ja Latellekin tehnyt. Ja sinä, joka rukoilit perässä, niin saa julistaa Jeesuksen nimessä ja veressä sinun rakas kuulija syntisi anteeksi. Saat kokea vapauden, ilon ja rauhan. Ja saat kokea ihmeyttä. Ja niin kuin Karille on seurakunta rakas, niin etsi itsellesi hyvä seurakuntayhteys ja lue Raamattua. Onko Karilla Latella vielä kuulijoille jotain? Ei, mielenkiintoinen oli tarina. Ja tässä on mennyt toinenkin tunti vielä. Joo. Sen haluan vielä tähän loppuun sanoa, että nimenomaan, että kun ihmisillä on vääriä käsityksiä tästä uskon elämästä näin, että eihän uskoelämä ole sitä, että saataisiin mahdollisimman hienoja autoja, taloja tai veneitä ynnä muita, vaan niin kuin Raamattu sanoi, niin uskon päämäärä on sielun pelastus. Ja se on se kaikista tärkeintä. Joo, taivaassa siitä on kultakadut. Aamen. Täällä vielä mennään lemminkäisen vetävillä asfaltilla. Kyllä. tai täällä asfalttikallio nykyään. Yes. Siunausta kaikille kuulijoille. Ja sama siunausta. May be the Lord with you. Amen. X-Criminals. Voit lähettää ohjelman tekijöille palautetta sähköpostilla palaute@radioday.fi tai postilla osoitteella Radio Day kautta X-Criminals Mannerheimintie 105 00280 Helsinki. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma X-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry. X-Criminals-ohjelma haluaa rohkaista muutoksen mahdollisuudella erityisesti toivottomissa tilanteissa kamppailevia kuulijoita. Haluatko varmistaa sarjan jatkuvuuden Radio Dayssä? Soita numeroon 0600 111 77, siis 0600 111 77. Lahjoitat 10 € ja 26 senttiä ohjelman kustantajalle Kristityt yhdessä ry:lle. Lämmin kiitos tuestasi. Uskon ilta.